sitten pyydän tähän ihan suoraan Sari Ruhasen, Timo Kohon, Tanja Toivosen ja Tiina Sokuran Exotelta. Huomenta kaikille. Aloittelen tässä ja huomasin, että näitä aamupäivän puheenvuoroja kuunnellessa, niin tämä meidän työryhmässä nämä kaikki asiat on kyllä aika hyvin ollut esillä. Ollaan tässä paljon mietitty tässä työryhmässä kohtaamista, suhdetta, vuorovaikutusta. Niin, ja niissä tilanteissa niin aina on ihminen ihmiselle, me on erilaisia ihmisiä eri kokemuksella, mutta silti ne on aina tasavertaisessa suhteessa. Niinpä esittelenkin tällä kertaa meidät ihmisinä. Minä olen Sari Ruhanen, Tiina Sokura, Tanja Toivonen ja Timo Koho. Ja aloitetaan. Meillä on paljon tässä työryhmässä mukana ollut kokemusasiantuntijat ja kokemusasiakkaat. He on ollut mukana ihan tässä suunnittelussa, mutta he on ollut mukana kouluttamassa meitä sekä myös arvioimassa. Ja aloitetaan tuossa kuuntelemalla vähän heidän ajatuksiaan. Kiitoksia. Tosiaan, minä olen Tanja Toivonen ja olen ollut tässä LAPE-hankkeessa mukana ihan tästä alusta asti erityis- ja vaativan tason laitoshoidon kehittämisen työryhmässä kokemusasiantuntijana. Ja siellä oli sitten alussa me saatiin Tiia Laitisen kanssa tehtäväksi. Tiia Laitinen on kanssa kokemusasiantuntijana samassa työryhmässä, minun kanssa istuu tuolla pöydässä. Ja olen saanut häneltä luvan tämän esityksen pitää tässä. Eli me saatiin Tiian kanssa tehtäväksi yhdessä työryhmässä miettiä vähän suhteita ja kohtaamisia siellä laitoksessa. Meillä on Tiian kanssa molemmilla, meitä yhdistää kokemukset laitoksessa asumisesta. Tosin ollaan asuttu eri aikana ja eri laitoksessa ja vähän eri ikäisinä, mutta tässä esityksessä, minkä minä nyt tässä esitän, niin on puhtaasti minun ja Tiian kokemuksia. Ja ajankäytön vuoksi en tätä ihan kaikkea avaa, mutta joitain asioita tästä. Eli suhteiden merkitys laitoksessa asuvalle lapselle ja nuorelle. Kiitos. Eli me lähdettiin tästä ajatuksesta, että lapsella ja nuorella, kun tulee laitokseen, niin on niitä hyviä ja huonoja kohtaamisia, hyviä ja huonoja suhteita. Ja ihan ensimmäinen ajatus Tiian kanssa, kun tehtiin tätä esitystä, oli se, että laitokseen tulo lapselle ja nuorelle on aina kriisi. Se on aina kriisi, vaikka sitten siellä kotona on siellä mikä tilanne tahansa, niin se tulo on silti kriisi ja on tunne mylläkkää päällä. Ja mietittiin niin kuin ihan tätä alkua, kun lapsi ja nuori tulee sinne laitokseen, niitä tärkeitä asioita, niin niitä omia aikuisia, jos on jo omat ohjaajat nimetty, niin he olisi paikalla. Ja rauhoitettava ensimmäistä päivää ja ihan tällaista tärkeitä asioita. Sitten yksi semmoinen tärkeä asia on se huomioiminen ja kuunteleminen, mikä on lapselle ja nuorelle tärkeää ja tuo sitä turvaa, koska monestihan lapsi ja nuori tulee tavalla tai toisella turvattomasta ympäristöstä sinne laitokseen. Niin täällä on esimerkiksi omat tärkeät tavarat ollaan laitettu tähän nyt sitten. Esimerkiksi ja seuraavassa diassa sitten siitä esimerkkiä kuva. Voi laittaa toisen, kiitos. Sari toimii tällaisena diojen laitteena. Eli tätä en lähde nyt ihan siinä avaamaan ihan kokonaisuudessaan, mutta ajatus on tämä. Ohjaaja muistaa, että laitokseen ei tule vain taas yksi asiakas lisää, vaan sinne tulee yksi asiakas lisää, joka kantaa jonkinlaista taakkaa mukanaan. Ole ymmärtäväinen, ole lempeä, kohtaa lämmöllä ja tee hänen olonsa turvalliseksi. Tässä on kuva minun omasta taulusta, jonka minä otin silloin mukaan, kun itse
aikoinaan laitokseen jouduin kautta pääsin ja siitä huomioimisesta tästä esimerkkinä, että huomioitiin minulle tärkeät tavarat ja sitten sain ennen kuin kävin omia tavaroitani purkamaan siellä, niin sain laittaa tämän oman tärkeän edesmenneeltä mummoltani saamani taulun seinälle. Tämä on siitä esimerkki. Ja se vähän avaan vielä, eli siinä oli tilanne semmoinen, että minä koin toisen ohjaajan silloin ajattelevan, että se ei ole minulle tärkeä asia, että pitäisi päästä jo niitä sääntöjä ja näitä sitten käymään läpi. Ja sitten tämä toinen ohjaaja, joka oli paikalla, niin huomasi sen, että minulla oli semmoinen vähän hätäinen ja kriisissä oleva olo, niin hän sitten huomioi tämän minun tärkeän asiani. Eli tämän taulun siinä lyhykäisesti tästä esimerkistä. No, sitten mietittiin hyvää ohjaajaa ja minkälainen on meidän mielestä hyvä ohjaaja. Ja mietittiin tätä tietoa, taitoa ja suhdetta. Eli hyvä ohjaaja tekee työtä ammattitaidolla ja suurella sydämellä. Tämä oli minun ja Tiian semmoinen yhteinen ajatus. Ja käytiin läpi vähän, että mikä on sitä ammattitaitoa sitten, millä tehdään tätä lastensuojelutyötä tuolla laitoksissa. Niin onko se, että on pelkkä tieto ja taito vai vaatiiko se sen suhteen sitten? Niin tällaisia asioita tässä käytiin läpi, että tietotaito plus suhde on meidän mielestä sitä ammattitaitoa, millä tehdään työtä lasten ja nuorten kanssa. Ja sitten tähän ihan herättäjäksi tekstejä voi miettiä, että kaikki, että onko ammattitaitoa ilman ihmissuhdetaitoja. Eli tarvitaanko ihmissuhdetaitoja, tarvitaanko vuorovaikutustaitoja ja niiden opettelemista siellä laitoksessa, että miten tärkeää näiden asioiden opetteleminen on. Ja sitten viimeisenä tässä diasarjassa on tämmöinen ohjaajan muistilista. Laitettiin vähän meidän mielestä tärkeitä asioita tähän muistilistaan, mitä ohjaajalta niin kuin vaaditaan, mikä meidän mielestä on tärkeää. Ja nämä asiat, mitkä tässä on, niin on meidän omaa kokemusta myöskin. Eli ole oma itsesi, mieti miksi teet tätä työtä. Välitä aidosti, kuuntele, aina ei tarvita sanoja, älä puhu nuoresta pahaa toisille nuorille, älä puhu nuoren vanhemmista pahaa, usko nuorelle hyvä tulevaisuus ja näe käytöksen taakse. Ja kaikki nämä on tosi tärkeitä ja tosiaan niistä omista kokemuksista kumpuavia asioita, mutta tämä näe käytöksen taakse on ehkä itselle ollut semmoinen ehkä kaikkein, no sanotaanko tärkein näistä, mitä itse laitoksessa ollessa myös koin ja sitten olisin halunnut kokea vielä niin kuin useampien ohjaajien taholta tätä oman käytöksen taakse näkemistä, että nuori ja lapsi ei aina osaa käyttäytyä aikuisen toivomalla tavalla, niin kuin tässä ollaan kuultukin näitä esityksiä, että kun on niitä kokemuksia ja ei osaa omia tunteita säädellä ja tunnetaitoja, niin siinä ainakin itse hirveästi arvostin ja pystyn tänä päivänä arvostamaan sitä käytöksen taakse näkemistä ja sitä ymmärtämistä, syvää ymmärtämistä. Myös rajoja, mutta sitten sitä rakkautta ja välittämistä. Ja tässä on sitten tämmöinen mietelause, mikä laitettiin tähän loppuun, eli siinä lukee, että menestys ei tule vahingossa, se vaatii kovaa työtä, periksi antamattomuutta, oppimista, opettelua, uhrauksia ja ennen kaikkea, että rakastat sitä, mitä teet. Kiitoksia. Sitten jos jatketaan ihan tähän meidän malliin ja tästä eteenpäin. Ja meitä tässä työryhmässä on ollut muitakin kuin me 4. Eli meillä on ollut sosiaalityön esimiesten ja ohjaajien edustus siellä mukana. Sitten on hoidollisista palveluista ollut edustus ja yksityisten palvelujen tuottajista.
ja tietenkin nämä kokemusasiantuntijat ja asiakkaat mukana. Sen lisäksi meillä on ollut erilaisia teemaryhmiä aina, mikä on noussut siellä esille. Siellä on ollut muun muassa luottamusmiehet ja henkilöstöhallinnon edustus, kun ollaan mietitty työhyvinvointia, työaikaa, työn vaativuutta. Sitten me ollaan tehty yhteistyötä tuon Sokan ja Helsingin lastensuojelulaitostyön kanssa ja Kymenlaakson kanssa. Sitten meillä on ollut MOPSI-sovellutustyöryhmä, kun ollaan mietitty palvelun arviointia ja näitä. Sitten rekrytointiryhmä, koska tässä on noussut todella niin kuin se, että mistä löytää sitä henkilökuntaa, motivoitunutta, osaavaa henkilökuntaa, niin sitä tosi paljon mietitty. Sitten me ollaan järjestetty myös kehittämispäiviä lapsille ja vanhemmille, eli heidät mukaan haastettu tähän kehittämiseen, ja se on ollutkin yllättävän antoisaa ja mukavaa, ja vanhemmilta tulikin toivo, että voisihan järjestää kerran kuukaudessa tällaisia päiviä. Eli kannatan kyllä kaikkia rohkeasti kokeilemaan. Sitten meillä on ollut jo osallisuuskoulutusta laitoshenkilökunnalle. Sen lisäksi meillä on myös nyt sitten tietysti aloitettu perehdytys ja konkretisointi tuolla Kivisalmen lapsi- ja nuorisokodissa, missä tämä pilotointi aloitetaan, tai on jo aloitettu. Sitten meillä on palvelun arvioinnin työryhmä mukana, jossa on nuoret kehittäjät. Jatketaan tuon rekrytoinnin kanssa, ja sitten meillä on sitten vielä keväällä myös avin kanssa tapaaminen. Ja sen lisäksi meillä on niin kuin tätä toimintamallia viety pitkin tässä suunnitteluvaiheessa niin tuonne ohjauksen ja valvonnan ryhmän arviointavaksi. Ja sitten nämä luottamushenkilöt ja henkilöstöhallinto ja sitten tietysti nyt avi tulee mukaan kanssa arvioimaan tätä. Et yritetty aika monelta kantilta katsoa tätä asiaa. No sitten jos mennään ihan tähän meidän malliin, niin sen lähtökohta on täällä hyvinvointitalossa. Ja ihan perustana on se lapsen arvostaminen, mistä mun mielestä tässä aamullakin on kuullut jo monta kertaa. Ja ne kohtaamiset. Ja ne kohtaamiset, ne on niitä arjen pieniä hetkiä. Ne on välillä suuria ja pieniä, mutta siellä sen, niin kun tuossa olette monta kertaa kuullut, niin se kuntouttava ja korjaava kohtaaminen tapahtuu, niin ne on äärettömän tärkeitä. Ja sitten, että jokainen lapsi saa olla oma yksilönsä sellainen kuin on ja hyväksytään sellaisena kuin hän on. Ja ne aikuiset siellä ei tiedä sen lapsen puolesta, että mitä tarvitaan, vaan kuunnellaan sitä lasta ja perhettä herkällä korvalla, että mitä nyt tässä tarvitaan. Ja sitten mietitään yhdessä niitä ja saadaan heidät mukaan siihen oman elämänsä. Hehän on suurimpia päättäjiä siinä, että omasta elämästä, mitähän tässä tarvitaan, niin kuunnellaan niitä. Ja siitä se hyvinvointi sitten muodostuisi. Ja sen lisäksi me ollaan tietysti mietitty tavoite, ja tavoitteeksi me ollaan määritelty lapsen hyvä ja turvallinen elämä. Ja me olemme mietitty arvoja. Arvoksi on tullut tasavertainen, arvostava, kunnioittava vuorovaikutus. Kaikki erilaisia, kaikki samanarvoisia. Ja sitten visioksi me ollaan mietitty, että toiminta on lapsikeskeistä ja se lapsen ja perheen osallisuus on poikkileikkaavaa ihan kaikessa toiminnassa. Että kaikki lähdettäisiin miettimään sen lapsen ja hänen perheensä elämästä ja tavoitteista ja heidän näkökulmastaan. Ja tietysti se lastensuojelulaitos on turvallinen yhteisö kaikille lapsille, perheille ja myös työntekijöille. Ja sitten mikä on tärkeintä, niin se terapeuttisen suhteen muodostaa se lapsi, perhe ja oma ohjaaja. Ja se tapahtuu siinä arjessa ihan arkipäivän kohtaamisena. Ja sitten se, niin kuin se arjen toiminta on se terapeuttinen itsessään. Ja tietysti siitä ilmapiiristä, että siitä saisi semmoisen vapautuneen, iloisen ja lämpimän. Ja se kohtaaminen olisi aitoa. Kokemusasiantuntijat sanoivat, että sillä on, että olkaa sellaisia kuin olette, että älkää yrittäkö olla yhtään mitään muuta, koska hehän tunnistaa ihan heti, jos yrittää olla jotakin muuta. Ja sitten me olemme miettineet kyllä tätä niin kuin sit kaikennäköisiä muita, tuon näette tuolla tuollaisen pienen kukkasen, eli tässä matkan varrella olemme miettineet kaikkia kohderyhmiä, tehtäviä, arkea ja kaikkea, ja aina niin, että se, mitä se tarkoittaa sieltä sen lapsen ja hänen perheensä elämän kautta. Ja sitten tavoitteena on tietysti sitten rakentaa lapsiystävällinen, kehittyvä, eteenpäin menevä, hyvä paikka,
Ja hyvä paikka tuli siitä, että lapset kun kysyy monesti, että minkälainen se paikka on, niin se vastaus, että tuossa on hyvä paikka. Ja tätä nyt sitten lähdetään kokeilemaan, pilotoimaan tuolla Kivisalmen lapsia nuorisokodissa, jossa sitten on jo perehdytyksellä ja koulutuksella jo hiukan aloitettu. Mutta tämä se kokonaisuudessaan se meidän malli on. Nyt mä annankin puheenvuoron Timolle. No niin, jatketaan tästä lastensuojelun laitoshoidon prosessista ja kuvataan samoin, että toi niin kuin Sarikin sanoi, niin annetaan tuon kukan kukkia tuolla kauniina, mutta käydään noin 4 laatikkoa, eli laadukas sijoitus lapselle, oikea paikka, tervetuloa, asutaan, eletään ja hallittu siirtyminen. Ja oli ilo tässä työskennellä, kun oltiin tässä ryhmässä ja sain itse olla niin kuin yksityispuolen edustajana tässä, niin huomata niitä, että kyllä meillä on hyvin pitkälle, että tämä tuottaa niin kuin tämä duuni meille ihan samat ilot ja sitten samoin niin, niin meillä on ihan samoja niitä kehittämisen ja kehittymisen kohteita, eli että niin se on, että oli kyse Exoten paikasta tai oli sitten yksityisestä palveluntuottajasta ja sitten jos mennään tuohon niin laadukkaaseen sijoitukseen, niin tässä me oikeastaan meillä hirveän paljon semmoista erilaisuutta ei niin kuin löydetty siinä työryhmä työskentelyvaiheessa, mutta semmoinen löydettiin, että kun itse lähtee esimerkiksi hakemaan siitä, että jos tämä niin kuin lähtee purkamaan, niin on tietysti hirveän tärkeää, että saadaan riittävästi tietoa niin kuin lapsesta ja lapsen perheestä ja niistä taustoista, ja kun lähdetään suunnittelemaan sitä sijoitusta, jotta myös se sijaishuoltopaikka osaisi tehdä sen oikean päätöksen, että onko tämä paikka sille lapselle oikea paikka. Koska minun mielestä minä näen, niin kuin, että hirveän paljon on vastuuta niin kuin silläkin puolella, että tämä ei ole semmoinen automaatiojärjestelmä vaan, että, että lapsia tulee ja kaikki vaan, jotka kävelee talon ohi, niin, niin tänne vaan. Koska se voi olla jonkun lapsen kannalta hyvinkin huono asia, että se ei toimikaan kuntouttavana ja asioiden eteenpäin päinvievänä niin kuin paikkana. Että, niin kuin, että raha ei voi ohjata esimerkiksi yksityistä palvelutuottajaa siinä mielessä, että mennään sillä niin kuin ajatuksella vaan eteenpäin. Ja tietysti, että meilläkin se perustuu aina siitä, kun tulee niin kuin yhteydenotto, niin sitten siinä tietysti käydään ensiksi sitä puhelinkeskustelua ja arvioidaan siinä niitä ja samalla tietysti itse arvioin sitä olemassa olevaa ryhmää, joka meillä siellä niin kuin on parhaillaan oleva ja miten se uusi nuori niin kuin integroitu siihen ryhmään ja sitten myös sen ryhmän niin kuin valmius vastaanottaa se uusi nuori niillä tiedoilla, mitä itsellään siinä kohtaa niin kuin on. Niin se on myös sitä, niin kuin sitä vastuullisuutta, jota siinä pitää käydä hyvin isona asiana, koska niin siinä on kyseessä se lapsi ja hänen perhe, kenestä niin kuin puhutaan. Ja tässä kohtaa tietysti niin kuin Sarin kanssa sitä puhuttiin, että ehkä meillä niin kuin sitten, että jos sen eroavaisuuden hakee, niin yksityisenä palvelutuottajana on mahdollista enemmän käydä tätä arviointia. No kyllä. Tässä kohdassa se varmaan se suurin ero on julkisen palvelun verrattuna, että meillä sitten ei niin paljon varmaan sitä valinkoinnin mahdollisuutta ole, mutta tietenkin meilläkin niin ilman muuta ainahan sitä mietitään, että sille lapselle löytyisi se oikea paikka. Ja hän itsekin olisi siinä mukana jo siinä ihan tuolla alusta asti perheensä kanssa miettimässä, että mikä paikka vastaisi hänen tarpeisiin, heidän tarpeisiin, millä tavalla. Tästä keskustelin. Tämä varmaan on se suurin kohta, missä niin kuin on eroavaisuutta. Mutta muuten tässä prosessissa niin mietittiin, että aika lailla mennään samoilla linjoilla. Kyllä. Ja just toi on niin kuin vielä hirveän tärkeä, niin kuin mun mielestä ainakin, niin kuin, miten myö muodostetaan esimerkiksi se, kun tulee yhteydenotto ja lapsesta X ja näin poispäin, niin että lapsilla ja perheillä on aina mahdollisuus tulla ensiksi tutustumaan, että tulla käymään ja nähdä niin kuin puitteet ja nähdä ihmisiä ja
käydä keskustelua ja esittää hänelle niitä tärkeitä kysymyksiä, mitä on. Että niin kuin tässä hyvin selkeästi on tullut tämän päiväkin aikana ja niin kuin meidän oman kokemusasiantuntijoidenkin kautta, niin ne voi olla joskus jopa meistä ammattilaisista niin kuin hyvin pieneltä tuntuvia kysymyksiä, mutta ne on niille lapsille ja heidän perheille ihan valtavan isoja ja tärkeitä ja ratkaisevia asioita, että siinä mielessä se on hirveän tärkeä. Sitten siinä on toisaalta tulee nuorelle myös semmoinen vaikuttamisenkin mahdollisuus tietyllä tavalla vielä, että tulee siinäkin hetkessä vielä kuulluksi ja voi niin kuin vielä miettiä ja sitä pohtia sitä näkemäänsä ja kuulemaansa, mitä siinä on kokenut ja kuullut. No sitten toi, jos mennään tuohon tervetuloa kohtaan, niin musta tämä on hirveän kuvaava tämä, mikä tuossa tuli toi taulu. Joka on, että minusta on hirveän ratkaiseva. Se on just niitä pieniä, isoja, suuria asioita, jos ajatellaan sitä, niin kuin, miten siinä oli onnellinen tarina, että se päättyy onnellisesti ja näin poispäin, mutta just se, että kuka siinä ottaa niin kuin sen vastaan ja näin, niin huomioi sen lapsen tarpeen siinä kohtaa, että se lapsi tulee sen taulun kanssa ja se on hänelle siinä kohtaa se maailman tärkein asia, niin ei sivuta jollain kiireellä tai mitätöinnillä tai jollain sellaisella vaan, että no katsotaan myöhemmin, lyö naula huomenna seinään. Ei se ole myöhäistä, se naula pitää ja se ottaa siinä vastaan ja hoitaa se asia, koska siinä rakennetaan mun mielestä, niin kun ajatellaan sitä, niin kun sitä suhdetta ja sitä kun lähdetään niin kun sitä, ihan jos koko sitä prosessia eteenpäin, niin siinä rakennetaan hirveän tärkeitä vaiheita, että lapselle tulee se tunne ja kokemus, että minä tulin huomioiduksi siinä niin kuin heti ja mun asioista oltiin niin kuin aidosti kiinnostuneita ja mulle tärkeät asiat ne huomioidaan ja että hei, täällähän on oikeasti semmoista jengiä, nämä aikuiset on ihan oikeasti tässä niin kuin sillä niin kuin mielellä mukana, että mut otetaan huomioon. Että se on, ja sitten toinen on hirveän tärkeä myös heti tuossa alkuvaiheessa myös, että, niin kuin, että vanhemmat on niin kuin hyvin tiiviisti siinä, että itse käyttää aina semmoista vähän niin kuin jalkapallotermiä siinä kohtaa, että pelataan samaa maalia. Että meillä on missään nimessä, niin siinä ei pelaa Liverpool ja Arsenal, että ne ei ole niin kuin vastakkaiset joukkueet, vaan me duunataan samassa joukkueessa ja meillä on yhteinen ihana tavoite, se on se lapsi ja se nuori siinä ja koitetaan löytää niitä yhteisiä niin kuin tavoitteita ja ne vanhemmat kun saadaan siihen vahvasti mukaan siihen hommaan ja tehdään heikas tiivistää yhteistyötä ja näin poispäin. He on aina tervetulleita taloon ja näin poispäin. Niin meillä on aikamoinen, niin kuin, vähän jos puhutaan niin kuin silleen, kun kentällä joskus yleisö on lisää, yksi pelaaja lisää, niin kyllä se on tässä kohtaa ihan sama homma, että se on mielettömän iso niin kuin, rakenteellinen asia siinä hommassa. Ja että heillekin tulee se tunne, että he tulee myös kuulluksi, koska onhan se heille myös hyvin niin harvoinpa nyt lapsi tulee laitokseen, niin jippi kai jee, että ihanaa kun pääsin tänne. Että onhan toki jollain lapsella niinkin aivan karmeita tilanteita, että lapsi odottaa jo sinne pääsyä. Mutta ja samoin niin kuin vanhemmat, niin kyllähän vanhemmat siinä pelottaa ja sitä vastustetaan. Ja kunnes aletaan huomaamaankin just se, että hei, että sen takia se on hirveän tärkeä just, että me ollaan oikeasti samalla puolella, että ei myö olla teidän lasta tässä viemässä ja näin poispäin. Anteeksi, kello käy. 10 minuuttia näytti aikaan, lyhennetään sanoja. Sitten mennään, asutaan ja eletään kohtaan. No tässä tietysti jälleen kerran niin kokemusasiantuntijat oli mielettömän iso roolissa, että koska ainakaan me ei työryhmässä kenestäkään meistä aikuisista, jotka ollaan niin kuin ammattilaisia tässä, niin meillä ei olisi itsellämme sijoitettua taustaa. Et me oltaisiin oikeasti eletty ja koettu sitä arkea, mitä se ihan oikeasti on olla siellä. Niin sieltä saatiin paljon hyviä ajatuksia ja ideoita, jotka ohjasi ja muovasi sitten meidän tätä rakennetta eteenpäin. Mutta tässä nyt hirveän tärkeä varmaan on se, että on hirveän selkeä se rakenne ja struktuuri, että se on niin kuin johdonmukaista ja se aikuisten tapa niin kuin työskennellä, että se ei ole semmoista poukkoilevaa ja näin, että pidetään sovituista asioista kiinni ja on joku idea siinä ja tietysti se, että olisi niin kuin innostunutta porukkaa ja jotka niin kuin haluaisi tehdä tätä duunia ja niillä olisi oikeasti niin kuin sydäntäkin mukana ja pikkusen voisi antaa niin kuin itsestäänkin, että ei ole vaan semmoinen anonyymi joku, joka vaan tulee sinne vaan, että voi jonkun pienen palasen vaikka niin kuin
luovuttaa itsestään tai jos on vaikka huono päivä, niin että sen voi myös sanoa, että myös mulla on tänään huono päivä, niin että silloin se homma niin kuin toimii. Ja sitten just, että nuorille tulisi, kun nuorethan pohtii hirveän paljon sitä, että vaikka oot se kohoni, oot se ammatti-ihminen vai ihminen. Ja sen takia me haluttiin tulla sisään sillä käsitteellä, että ihminen, koska se on hirveän tärkeä asia. Että musta siinä on äärimmäisen iso ero, ootko ammatti-ihminen vai ihminen. No, kello edelleenkin käy, niin mennään, tihennetään tuohon hallittuun siirtymiseen. Se on myös hirveän tärkeä, että se tehdään suunnitellusti, eikä vaan niin, että oho, yhtäkkiä tämä vaan niin kuin päättyi. Että ruvetaan sitäkin hyvissä ajoissa valmistelemaan ja miettimään. Ja sitten yksi semmoinen iso asia varmasti on, jota tänä päivänä myöskin pitää niin kuin pohtia ja miettiä aina sitä, että se niin kuin joskus aikoinaan oli käytäntövallolla, että se oli se 18 ikävuotta ja sitten yksiö jostain ja sitten sinne asumaan ja näin poispäin. Niin, että onko se vielä jopa se, että pohditaankin, että nuori pystyy palaamaan hetkeksi vielä kotiin ja asumaan vielä vaikka pienen tovin kotona ja sitten kotoaan sieltä ympäristöstä tekemään, jos vanhempien tilanne on semmoinen, että pystyy palaamaan näin, niin tapahtuukin se hallittu siirtyminen sitten vielä sieltä kautta. Ja sitten se, että ei tehdä siitä 18 ikävuodesta mitään mysteeriötä, että se hallittu siirtyminen voi tapahtua jo suunniteltusti paljon aiemminkin, jos siihen on vaan niin kuin mahdollisuuksia ja pystytään järjestämään vielä tukitoimia, joita varmasti sen ikäinen lapsi ja nuori tarvii. Että, niin. Mutta nyt siirretään mikkiä eteenpäin. Tämä on tunnettua, kun Timo pääsee puheeseen vuoroon, niin täytyy vähän miettiä, että siitä voi tulla pitkä. Mutta jatketaan. Eli me ollaan miettinyt myös työn vaativuutta ja mitä se tulee ohjaajilta vaatimaan ja sitä osaamista, koulutusta, kaikkea ollaan mietitty. Ja siellä ensinnäkin ihan selväähän meillä nyt on, että mikä se kohderyhmä on. Se on erittäin haastava, kaikista haastavin ryhmä ja siellähän se muodostuu niitä päihteiden ongelmakäyttäjistä, väkivallan kaikki muodot on varmaan siellä näkyvillä, sekä sitten jos se on alle 12-vuotias, niin kysymys on silloin varmasti vaativasta erityisosaamisesta tai paljon resursseja vaativasta lapsista. Ja mikä tässä auttaa näitä lapsia, niin sehän me on todettu jo, että se on kyllä se yhteisössä eläminen, se ihan se arki, se on se kuntouttava, ja siihen tarvitaan sitten niitä muita palveluja sinne laitokseen sitten useimmiten. Ja siinä tarvitaan sitä vahvaa sitoutumista, että ne ohjaajat, jotka tekee työtä tämän lapsen kanssa, niin on sitoutuneita, motivoituneita ja innostuneita. Ja sitten me ollaan mietitty jo myös sitä, että mitä se ammattitaito on, kuten tuolla jo kokemusasiantuntijatkin miettii, niin me mietittiin ihan samalla tavalla, että se on tietotaito, suhde plus tahto. Lisäsimme yhden sanan sinne vielä lisää. Tieto, eli ohjaajallahan täytyy olla paljon tietoa eri asioista, esimerkiksi lakiasioista, jo perusoikeudet on sellaisia, mistä pitää olla paljon tietoa, plus muita lakeja, mutta siellä tarvitaan myös lapsen kasvusta ja kehityksestä tietoa, erityislapsen erityispiirteistä tietoa, vuorovaikutustaidoista, vuorovaikutuksesta, kiintymyssuhteista, niin kuin monennäköistä asiaa, mitä pitäisi hallita. Sen lisäksi, että pelkkä tieto, ei sillä mennä eteenpäin, jos ei ole taitoa laittaa sitä arkeen käytäntöön, niin sieltä se ratkaisu löytyy ja silloin siellä täytyy olla oikea työntekijä oikeassa paikassa ja täytyy olla ymmärtämystä sen lastensuojelun lapsen erityispiirteistä ja hänen tilanteesta ja ymmärtää sen lapsen historian taakse, että mitä ne tämän päivän hetken ne häiriökäyttäytymiset, mistä ne johtuu, mikä siellä taustalla on, että aina täytyisi nähdä sen lapsen taakse. Ja tietysti sen työntekijän pitää olla sitten neuvottelu- ja tiimityötaitoinen ja sitten pitää osata soveltaa aika paljon. Sen lisäksi häneltä vaaditaan joustavuutta, elastisuutta ja ne kohtaamisen taidot pitää olla todella hyvät. No sitten ei vielä tämäkään riitä, että jos on pelkkää tietoa ja taitoa, ei se riitä, jos ei siihen saa sitä suhdetta syntymään, niin sehän ei edisty minnekään päin. Eli silloin mun mielestä nämä kokemusasiantuntijat sanoo hyvin yhdessä tapaamisessa, että täytyy myös uskaltaa kiintyä
lapsen sellaisena kuin hän on, ja myös sitten, että meidän työntekijöiden pitäisi pystyä antamaan itsestämmekin jotakin. Joku sanoo, että miksi ei kertoisi teille mitään, jos te ette kerro itsestänne mitään. Ja tottahan se on. Jos mietitään, niin eihän me, jos meillä on ihan ventovieraita, niin eihän me kerrota mitään. Että kyllä siinä pitää sitä vastavuoroisuuttakin tulla. Ja sitten muistaa, että ne suhde elää hetkessä. Ne on niitä pieniä hetkiä, millä niin kuin, pitää reagoida nopeasti. Ja ne pienet hetket, ne on aina merkityksellisiä. Ja onko ne kohtaamiset niin kuin, ihan lyhyitä tai pitkiä, niin sillä on aina merkitys. Ja sitten myös se aitous, se on tullut siellä esille. Mutta näiden kolmen lisäksi on lisätty sinne vielä se tahto. Et jos ei tätä työtä, jos tähän ei ole sitä motivaatiota, halua ja ei usko, että tämä meidän oma, tällä työllä on merkitystä, joskin se joskus saattaa näkyä siellä vuosien päässäkin, mutta niin kuin, et uskoa, että tämä työ kantaa, tämä menee eteenpäin. Et vaikka tämä nyt tässä kohdassa näyttää vähän tältä, niin silti siihen niin kuin tarvitaan valtavasti sitä uskoa. Ja sen lisäksi sitten tietysti, kun tämä työ todellakin vaatii, niin kuin vaatimustaso on erittäin korkea näillä ohjaajilla, niin että lasta voi auttaa, niin sen työntekijän täytyy kyetä siihen hoitavaan ja korjaavaan vuorovaikutussuhteeseen. Ja minä olen sen omassa työssäni kyllä nähnyt, että se vaatii siltä työntekijältä ensinnäkin tunnistaa ne, tai olla tietoinen niistä omista kiintymyssuhteistaan. Et jos siellä on niitä kipukohtia, niin ne niinku pitäisi olla niinku tiedostettuna, koska kyllä nämä lapset, ja ne nousee pinnalle aika hyvin, ja sieltä löytyy sitten se osa työn kuormittavuus, jos ei niitä ole käsitellyt siellä. Eli kyllähän tämä, kun miettii tätä kaikkea, niin kyllähän se sille työntekijälle aikamoisia haasteita tämä työ vaatii, mutta sitten se on myös kyllä aika niin kuin antoisaakin työtä. Sitten me ollaan mietitty myös tänne uusia työtä tukevia toimintoja. Ja siellä sitten tämmöinen kuin systeeminen tiimityö, joka on jo käytössä tuolla lastensuojelulaitostyössä ja tehostetussa perhetyössä ja perhehoidon tukitiimissä. Ja siinä niin kuin tavoitteena on, että tiimin muodostavat ohjaajat ja tiimin vastaavat tai vastaavat ohjaajat, ja silloin se työ saadaan niin kuin jaettua koko tiimin kesken, ja vaikka tehdään jaksotyötä, niin silloin siellä on paikalla aina joku, joka tietää sen lapsen asioista. Sitten täällä on käytössä ollut oivallusten kioski, joka tämä nyt lähinnä on käytetty tuolla Tarulantuvan perhetukikeskuksessa, ja siellä on ollut semmoinen kioski. Ja kioskin pitäjänä on ollut MDFT-terapeutti, jolta on sitten voinut mennä ostamaan, lainausmerkillä ostamaan erilaisia uusia oivalluksia, oppimaan jotakin uutta tai kehittämään jotakin uutta. Ja siinä tavoitteena on ollut lisätä niin kuin puhetta sinne perheenjäsenten välille ja nuorten välille sekä ohjaajien välille, ja sitten niin kuin lisätä sitä ymmärtämystä tähän, niin kuin tähän kaikkeen systeemin, että mikä siellä on lapsen välillä, mitä on vanhempien välillä ja mitä ohjaajatkin tarvitsee. Että se on niin kuin molemmin puolista, ja siinä ne perheiden mukaan ottaminen on se mistä sitten sitä voimavaroja ja heidän voimavaroja saisi lisää. Ja täällä sitä on ollut myös tämmöisenä niin kuin just näitä asiakastiimejä, mutta sitten myös ollut teematiimejä, joissa sitten on ollut erilaisia teemoja, kuten luottamus, vuorovaikutus, ymmärrys, osallisuus, ja tietysti tämä on antoisaa, kun siellä on asiakaskin jo mukana, että näinhän se nyt, jos osallisuutta mietitään, niin aina vähän myös oivallista lähteä miettimään sen asiakkaan kanssa. Sen lisäksi meillä on ollut verstaspäiviä, ja nämä verstaspäivät on ollut tämmöisiä prosessikoulutuksia. Meillä on nyt ja ollut 2 kertaa semmoisen 3 päivän prosessina, ja siellä on niin kuin 3 tuntia kerrallaan, ja siellä on ollut sitten välitehtäviä aina näille ohjaajille. Ja siellä on ollut tarinallisuus, ja nämä kokemusasiantuntijat ja kokemusasiakkaat ovat tuoneet sen oman tarinansa siellä ja sitten esille, ja sitten siitä on lähdetty miettimään ja tutkimaan ja eteenpäin. Ja siinä on tavoitteena tai ajatuksena ollut veistää verstaassa uusia välineitä, kohdata ja olla suhteessa erityistä tukea tarvitseviin lapsiin ja perheisiin. Nämä on ollut
todella suosittuja ja ne on niin kuin ollut pysäyttäviä ja ohjaajat on sanonut, että ne on todella hyviä ja siellä on syntynyt niin kuin oikeanlaisia ja uusia oivalluksia. Siellä on käytetty AVEC:ia ja MDFT:tä ja kokemusta ja osallisuutta ja kiintymyssuuden asioitakin siellä hyödynnetty. Tätä on toivottu lisää ja vähän ajatuksena onkin, että tätä lisää saataisiin. Sitten tuosta konsultaatiosta osaisi toi Tiina kertoa enemmän. Joo, meillä on lasten ja nuorisopsykiatrian puolella ollut tämmöinen lastensuojelutiimi. Itse asiassa jo ennen tätä LAPE-hankettakin vuonna 2016 lähdettiin rakentamaan semmoista porukkaa, joka kävisi sitten laitoksissa ja lähdettäisiin tekemään sitä niin kuin työtä yhdessä. Aluksi me käytiin, eikö vaan Sari, joka toinen viikko. Me oltiin jatkuvasti, me oltiin aina teillä. Ja nyt se on vakiintunut niin, että kerran kuukaudessa mennään. Ja mä tuossa mietin, että ne sisällöt tai ne teemat, mistä me on keskusteltu, niin ne menee kyllä aika nätisti siihen Tanjan tietotaitosuhdeosioon. Että se, että mistä ehkä hyvin paljon on puhuttu, jos mietitään sitä tiedon lisäämistä, niin siitä lapsen elämän historiasta on käyty paljon keskustelua. Eli siitä, että miten ne lapsen kokemukset, jos hän on tullut hylätyksi, hänellä on väkivaltakokemuksia, kaikenlaista muuta traumakokemusta, niin miten ne vaikuttaa tähän päivään? Miten ne näkyy hänen käyttäytymisessään? Ja, eli just se semmoinen oireiden näkeminen. Me on mietitty diagnooseja, aika monilla lapsilla ja nuorilla on diagnoosit, on lääkitykset, niin vähän niin kuin sitä, että millä tavalla siinä arjessa niitä asioita pitää huomioida, mitä ne ylipäätään tarkoittaa ja miten oikeasti ne pitää ottaa huomioon. Sitten tuohon taito-osioon menee varmaan se, että me on hirveän paljon mietitty sitä yhdessä, että miten niissä arjen tilanteissa toimitaan. Miten me tehdään, kun tulee raivareita, tulee sitä, että joku vetäytyy kontaktista, joku vaan pelleilee, mitä muuta, kaikenlaista muuta. Niin on mietitty sitä, että miten just tämän lapsen kanssa, kun ottaa huomioon se hänen elämänhistoriansa ja ne kokemukset, mitä hänellä on, niin miten siinä arjessa hän voidaan parhaiten auttaa. Ja ehkä sitä kautta just sitä, että saataisiin semmoista yhteislinjaa ja selkeyttä siihen porukan toimimiseen. Kaikki tietää, niin kuin mitä tehdään ja miksi tehdään, niin kuin tehdään. On aika paljon, tai tosi paljon puhuttu vuorovaikutustaidoista siitä, että mitä ne on, miten otetaan käytäntöön, miten kohdataan se lapsi, minkälaisella asenteella mennään. Mä oon käyty pitkiä keskusteluja siitä, että miten minussa näkyy se, että olisin avoin, leikillinen, hyväksyvä, empaattinen, että käytännössä hyväksyn sut semmoisena kuin sä oot, vaikka välttämättä kyllä aina sitä kaikkea, mitä sä teet, mutta että ne sun ajatukset, ne sun motiivit, toiveet, niin ne on semmoisia hyväksyttäviä. Ja hyvin paljon on puhuttu, jos mietitään sitä suhdeasiaa, niin siitä omaohjaajan merkityksestä. Että me on käyty näissä konsultaatioissa sitä, että miltä tavalla sitä omaohjaajasuhdetta luodaan, miten sitä ylläpidetään. Ja sitten semmoinen yksi iso osa, että miten se muu työryhmä voi tukea sitä omaohjaajasuhteen kehittymistä. Et kaikki tietää, mistä on kysymys, kun nämä kaksi alkaa lähentyä toisiansa. Koska mä ajattelen, että on aika haastavaa, että meidän tavoitehan on niin kuin luoda ihmissuhde lapseen, mikä tarkoittaa sitä, että sun pitää oman persoonan mukaan, että sun pitää heittää se oma persoonallisuus siihen kehiin ja silti niin, että se ammatillisuus säilyy. Silti niin, että me ollaan töissä. Ja tämä on se tuska mun mielestä sekä ohjaajilla että lapsilla. Lapset kyseenalaistaa aina se, että no et sä välitä, koska sä oot vaan töistä ja sä saat palkkaa. Ja niinhän se on. Oon töissä täällä ja saan palkkaa. Ja silti luoda sitä merkityksellisyyttä tähän meidän yhdessäoloon. Se, mitä me on tavoiteltu näillä konsultaatioilla, on se, että me päästäisiin vastavuoroiseen keskusteluun. Että meillä on jotenkin semmoinen yhteinen ymmärrys siitä, että riippumatta, että me tehdään eri paikoissa töitä, niin nämä on meidän niin sanotusti yhteisiä lapsia. Että meillä on joku semmoinen, me puhuttaisiin, täällä joku sanoikin jo siitä saman kielen puhumisesta, niin on siinä vähän ollut ehkä hakemista, mutta mä luulen, että mitä tutummiksi me ollaan tultu, niin sitä enemmän niin kuin on kasvanut se semmoinen luottamus, että me voidaan puhua asioista, niistä vaikeistakin asioista, ihan oikein nimillä. Eikä meidän tarvitse niin kuin pelätä toisiamme ja olla niin kuin tiukasti sen ammattiroolin takana, vaan
No nyt mä palaan taas tähän ihmisjuttuun, mikä oli tämä homma. Musta on ollut antoisaa sen takia, että mä ajattelin, että mä oon voitu oppia toinen toisiltaan. Mä kyllä tosi paljon. Ja mä luulen, että tarkoitus on tätä jatkaa edelleenkin. Kiitos. Sen lisäksi meillä on vielä täällä kehitteillä toi arviointi ja palaute, mikä on ollut vähän heikoilla. Siellä on lähinnä nyt koulussa ollut jo käytössä tämmöinen nuorille suunnattu toimintakykymittari, joka on mobiiliversiona siellä saatavilla, mutta me ollaan kehittelemässä nyt tuota sovellutusta palvelun arviointiin, ja siellä sitten meillä on teemaryhmä, joka on tehnyt kysymyspatteristoa, ja siellä on tuon Pattoren teorian ja vaikuttavuus, Vaaramaan vaikuttavuusmatriisi pohjalla, ja niitä apuksi käyttäen ollaan tekemässä kysymyspatteristoa, jonka sitten tuota vielä testaa nuo nuoret kehittäjät, jossa on kokemusasiakkaita ja kokemusasiantuntijoita mukana, ja ne testaa ne meidän kysymykset, muokkaa vähän niitä sitten heidän kielelle paremmin sopivaksi. Ja sen jälkeen sitten toi Okto 3 on luvannut tehdä sen teknisen sovellutuksen sinne, ja sitten me lähdetään kokeilemaan sitä sitten tuolla käytännössä, että miten se on, ja varmaan sitä täytyy sitten vielä jatkokehittää. Ja sitten jossain vaiheessa meillä on myös suunnitteilla, että saataisiko sitten semmoinen vanhemmillekin elämäntapaohjaus. Että tämmöisiä suunnitelmia vielä. Ja sitten vielä nopeasti, tuo aika on jo mennyt eteenpäin, mutta me ollaan itse arvioitu tätä meidän mallia. Sieltä vahvuudet ja mahdollisuudet niin kun nousee esille se lapsen ja perhekeskeisyys ja se yksilöllinen, lapsen yksilöllinen kohtaaminen ja tarpeet ja se arvostaminen korostuu, jolloin niin kun myös meidän mielestä sijaishuollon laatu paranee. Saadaan parempaa sijaishuoltoa. Heikkoudeksi ja uhiksi sieltä löytyy sitten, että mistä löydetään se henkilökunta, motivoitunut, osaava henkilökunta, että se jalkauttaminen siihen arkeen, niin sieltä se, niin kun ne riskit löytyy. Sitten miten ne puuttuvat palvelut, esimerkiksi vanhemmille ne aikuispalvelut, miten ne saadaan, miten ne kohdentuu. Sitten koulu, tutkimukset, hoito, kaikki nämä. No sitten tietysti se tämä aikataulu, mutta itse ajattelin, että tässähän täytyy ajatella, että me lähdetään matkalle ja tämä kehittyy pikkuhiljaa. Tämä ei varmaan vuoden lopussa ole valmiina millään muodossa, vaan se siitä sitten muotoutuu ja kehittyy pikkuhiljaa. Ja varsinainen haaste on se kyllä se sitten, että miten se siellä käytännössä siihen arkeen saadaan ja jalkautettua niin semmoisilla asioilla. Ja tässä se meidän malli sitten olisi. Kiitoksia.